Kap. Olemme metsässä nyt, syömme thai-ruokaa, vaimon tekemää ja keräämme mustikoita. Joo, katso musta. Täällä on mustikkaa. Joo, ensimmäinen ämpäri, kohta kerätään lisää. Nyt syödään Phnom Tin ja Kenkiovan. Vaimo teki aamulla. Maistaa hyvin, koska nälkä. Auki, kato. Vaimo teki. Täällä vaimon tekemään ruokaa. No, tätä voi laita. Tätä. Oni on. Tätä. Minä kenki on vaan kurpissa. Se lähti meidän. Joo, tämä on oma salaatti. Kata maksaa kana. Kanan maksaa. Kata vettä. Maistaako? Kurpissa. Maksaa. Maistaa. Aroimak maak. Nyt minä söin. Sawasdee ka. Mane ka yu thi pa na ha. Ni ja au khonom chin hai jao thi kon. Jao thi jao thang oei ma kin khonom chin na ja. Keng khieu wan. Khonom chin.กินด้วยกันเด้อแต่บลูเบอร์รี่เยอะๆขอแค่นี้ก่อนนะคะสวัสดีค่ะ